Se on kuulkaa semmoinen homma, että meillä on täällä TC:n ensimmäinen salkunhoitaja vieraana. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin, täällä Jukka Tuomas ja Pasi Havia tällä kertaa on keskustelemassa osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki ehkä voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Ja kyseessähän ei ole mikä tahansa salkunhoitaja, vaan tähtisalkunhoitaja, eli sulla on ihan eeppisen kovat tuotot ollut nyt tässä viimeiset 2 vuotta HCP Focus-rahastossa. Haluatko kertoa vähän itse, että minkä tyyppisestä rahastosta ja miehestä oikein kyse? No, kyse on tämmöistä kasvuyhtiöihin keskittyvästä rahastosta, jossa pyritään löytämään tämmöisiä yhtiöitä, jotka on, voisi sanoa, että on omalla tavallaan oman alansa markkinajohtajia ja ne omaa huomattavat kilpailuedut. Ja toissa HCPn kavereita on ja HCPllä on salkunhoitajana ja hoidan 2 erinäköistä rahastoa, mutta tänään varmaan jutellaan tästä kasvusijoittamisesta. Näin on. No näytöt puhuu puolestaan, eli olet tosiaankin tässä globaalissa kasvumanagerien kategoriassa ykkösenä tällä hetkellä. Siellä on 440 muuta salkunhoitajaa ja Suomi-lippu voi heiluttaa siinä mielessä, että Suomi johtaa kisaa täällä ja nimenomaan siinä salkun tuotot tai tämän rahaston tuotot aivan eeppisiä, etenkin tässä viimeisen 2 vuoden ajalta. Miten tämmöisiä tuottoja ollaan päästy? No, kyllähän meillä on onnistuneita poimintoja siellä on ollut, että se on niin perusedellytys ilman muuta. Ja ei mitään hirvittävän kovaa semmoista vaihtuvuutta on salkussa ollut, eli me ollaan myöskin istuttu monen yhtiön tämän niin sanotusti momentumin päällä, mikä on myötätuulta ollut, ja monesti tämmöisiä yhtiöitä myöskin siinä katsotaan, jotka pääsis hyötymään semmoista pitkäkestoisesta myötätuulesta, eli hyödyntämään erinäköisiä megatrendejä siellä. Joo, ennen kuin mennään syvemmälle tuonne yhtiöihin tai tuohon sijoitustrategiaan tai filosofiaan, niin haluatko kertoa meille pikkasen siitä salkunhoitajan työstä, kun olet ensimmäinen salkunhoitaja vieras meillä? Mielenkiintoinen kysymys ja myöskin vaikea kysymys, että salkuhoitaminen ylipäänsä, mä veikkaan, että siinä on aika paljon varianssia, että kenelle työskentelet ylipäänsä, työskenteletkö pienelle organisaatiolle vaikka isolle ja hoidatko tyyliin jotakin eläkevarallisuutta, että sitten sä oot norsu posliinikaupassa tuolla, kun yrität pyöriä niiden positioiden kanssa. Että mähän on ollut ainoastaan yhdessä varainhoitoyhtiössä salkuhoitajana, että voin kertoa ainoastaan vaan niistä omista kokemuksista, mitkä siihen liittyy. Ja meillä on tämä varainhoitoyhtiö Helsinki Capital Partners on kooltaan pieni, mikä tarkoittaa myöskin sitä, että en mä aivan täysin pysty pelkästään salkuhoitamiseen keskittymään, että esimerkiksi viime viikolla on päivitellyt meidän briefsejä tuonne meidän verkkosivuille tämän Focus- ja Quant-rahaston osalta ja tällä viikolla kanssa jatkuu samanlaiset harjoitukset, että siellä on monenlaista muuta tehtävää, mitä sitten tarvitsee tehdä tämän salkuhoitamisen lisäksi myöskin. Kyllä, eli tämmöistä, mitkä jossain isommassa firmassa joku laki-ihminen ehkä saattaisi hoitaa sitten, niin pienemmässä puljussa pääsee itse niiden kanssa puljaamaan. Kuinka paljon teillä on HCP:llä varoja hallinnassa tällä hetkellä, tai paljon tässä yksittäisessä rahastossa on, mistä tänään puhutaan? No meillä on noin 53-54 miljoonaa siis yhtiönä tällä hetkellä niin hoidossa. Tässä kyseisessä rahastossa niin on tällä hetkellä vähän reilu 18 miljoonaa euroa hoidossa. Joo, eli se on kuitenkin sieltä isoimmasta päästä teidän rahastoja sitten. Se on tällä hetkellä meidän isoin rahasto, että sitten seuraava on HCP Black ja sen koko taitaa olla joku 15-16 miljoonaa. Kvantti on kooltaan 10 miljoonaa ja sitten tämä meidän kiinteistörahasto HCP Brix niin on karvan alle 10 miljoonaa niin kooltaan myöskin. Joo, jos mietitään sitä salkunhoitajan normaalia työpäivää, niin sanoit, että joutuu kaiken näköisiä hommia tekemään siellä, mutta kuinka paljon pystyy käyttämään aikaa noin prosentuaalisesti keskimäärin siihen ihan yhtiöiden seurantaan, niin salkkuyhtiöiden kuin potentiaalisten muidenkin yhtiöiden? Oi, tämä on kanssa, tähän yhtä vastausta ikävä kyllä antaa, eli se vaihtelee paljon ihan, että onko tuloskausi myöskin käynnissä ja myöskin tuosta vuoden ajasta, eli tyypillisesti ikävä kyllä tätä kaikenlaista hallinnollista töyhkää tulee tehdä alkuvuoteen todella paljon. Kun vuosi on vaihtunut, niin pitää hoitaa kaikennäköistä raportointia tuonne
Suomen Pankki ja verottajalle asiakkaiden salkuista, mitkä ne edellisen vuoden realisoituneet tuotot on siellä ollut, jos asiakas on lunastanut, ja sitten toisaalta pitää näitä avaintietoasiakirjoja päivittää. Tässä on niin paljon alkuvuoteen tämmöistä liittyvää asiaa, mitä pitää hoitaa alta. Ja sitten taas, kun mennään pidemmälle vuotta, niin sitten taas niin kalenterista vapautuu enempi aikaa oikeastaan muuhun tekemiseen, että se vaihtelee niin paljon siitä, että paljonko sitä kaikkea muut, mitä pitää sitten siellä niin kuin tehdä, mutta koska se päävastuu on se salkuhoitaminen, niin totta kai mä pyrin niin kuin aina priorisoimaan sitä, että esimerkiksi nyt tällä viikolla niin tiedetään, että tänään tulee toi Shopifyn osavuosikatsaus ennen kuin markkinat aukeaa. Ystävänpäivänä perjantaina tulee Hermesin tulos, eli mä tiedän niin kuin varautua, että mä niin kuin nämä tsekkaan ja lueskelen lävitse ja näin, että vaihtelee. Onko salkunhoito semmoista 8-4 tai 9-5 duunia vai tuleeko ennemmin seurattua sitten vaikka livenä, jos Shopify tulee tulos tai joltain yhtiöltä tulee vaikka jenkkien sulkeutumisen jälkeen tulos, niin seuraatko niitä ennemmin livenä vai ootko kuitenkin priorisoinut ne sillä tavalla tai jaksottanut ne, että käyt työpäivän aikana niitä läpi? Tämähän on täysin kellokortti touhuu. Eli ei ole tosissaan, siis mä oon ylipäätänsä niin täysin niin kuin iltaihminen, että en ole aamuihminen ollenkaan, että mä pyrin niin kuin olemaan hereillä simmoin, että kun Eurooppa aukeaa kello 10, mutta en aina välttämättä ole silloin tosissaan hereillä. Sitten taas toisaalta kun jenkkimarkkinat menee kello 11 kiinni, mutta sitten taas monet raportoi vasta sen jälkeen, niin mä oon kyllä niin kuin hereillä ja monesti tsekkaan ne ensitunnelmat ylipäänsä, on minkälainen niin kuin afterin reaktio on myöskin siihen tulokseen ja voi olla, että menen sinne yhtiön IR-sivulle myöskin lueskelemaan sitä tulosta lävitse ja näin. Että millaiset taustat sulla on, että jos joku katsojista unelmoi salkuhoitajan ammatista, niin mitkä on semmoisia hyviä ominaisuuksia tai ehkä koulutustaustaa, että mitä kannattaa käydä läpi? Nyt kysyt väärät ihmiset, koska mähän on tullut siis aivan alan koulutustaustan ulkopuolelta ammattiin. Eli mulle ei ole antaa vinkkejä, että mikä se tyypillinen reitti ehkä salkuhoitajaksi on. Mutta se on mahdollista kumminkin. Ilmeisesti se on mahdollista. Meitä on tässä sitten 2, jotka ei ole käynyt tyypillistä reittiä, että selkeästi on mahdollista. Se on varmasti ehkä enemmän siitä niin kuin omasta kiinnostuksesta kiinni ja just se, että ei ehkä ajattelekaan sitä työtä välttämättä semmoisena 8-4 työnä, vaan se on ennemminkin semmoinen intohimo ja harrastus samaan aikaan. Ilman muuta se intohimo on niin kuin aivan ehdoton osa sitä, jos sä aiot menestyä salkuhoitajana. Sanoisin myöskin, että stressin sietokyky ilman muuta, että omien rahojen hoitaminen ei ole yhtään niin stressaavaa kuin että sä oot vastuussa asiakkaiden varoista, ja koska se on niin julkista myöskin, että kaikki niin kuin, mitä tapahtuu jotain ikävää salkusta tai muut vastaavaa, niin kaikki tietää sen niin kuin välittömästi ja pystyy sitten antaa palautetta myöskin. Ja asiakkaathan yleensä niin on hiljaa, kun menee hyvin ja sitten kun menee huonommin, niin sitten kyllä palautetta tulee näin. Että. Näin se tuppaa ole. Joo, se on nimenomaan, mennään kohta tuohon salkkuun syvemmin, mitä siellä tällä hetkellä on, mutta kun rivejä on aika vähän, niin se tarkoittaa sitä, että yksittäiset positiot on aika isoja, ja sitten niin kuin heti tiedetään, että kun näkee lehdissä, että jollain meni huonosti tai joku osake romahti, niin tätä osaketta nyt oli salkussa, niin miten usein tulee asiakkailta sit palautetta noista, ja miten niin kuin ne händätään? No, meillä on itse asiassa niin kuin tämän kyseisen rahaston kanssa nyt niin mainosti pullat tuunissa, että siellä on kaikki positiot tosissaan niin kuin on tuotolla. Yksikään ei ole tappiolla siellä. Mutta sanotaan, että tämä toinen rahasto, mikä on sitten ollut keskittynyt toissaan niin arvoyhtiöihin, ja arvoyhtiöillä on ollut sitten huomattavasti vaikeampi ajanjakso tässä takana. Pitkä ajanjakso, kyllä. Niin kyllä mulle on esimerkiksi yksi asiakas tuossa vuosia takaperin soitti. Hän ihan huusi täyttä kurkkuu puhelimessa mulle palautetta. Semmoisenkin saa varautua sitten, kun heikommin menee, ja se pitää sitten vaan ottaa vastaan. No, mutta jos lähdetään syventyä nyt sitten HCP-fokuksen tähän sijoitusfilosofiaan, niin mistä niitä kasvuyhtiöitä oikein löytyy? No, kasvuyhtiöitä löytyy pitkin poikin maailmaa, mutta sanottakoon, että Jenkeillä on kuitenkin aikamoinen että he on niinku monessa asiassa niinku menee edellä, niin senkin takia kyllä niinku näkyy, että meillä niinku on painottunut enemmän niinku Yhdysvaltoihin näitä yhtiöitä, mitä on, mutta sitten kuitenkin toisaalta niin meillähän niinku on tällä hetkellä niinku paino esimerkiksi huomattavan paljon pienempi kuin mitä on esimerkiksi maailmanindeksissä. Et maailmanindeksissä niin jenkkien paino on 75%. Mutta tämä on osittain myöskin ihan tarkoituksella tehty, eli mä en halua liikaa sitä Yhdysvaltojen painoa sinne, ja sen takia olen myöskin halunnut löytää
semmoisia yhtiöitä, jotka sopii tähän strategiaan jostain muualta. Eli niin kuin tässä näkee, niin Eurooppahan on noin 1/3, tai eurooppalaisia yhtiöitä on noin 1/3. Toki niin kuin se liiketoimintahan on hyvin kansainvälistä näillä kaikilla. Mutta silti se on mun mielestä hyvä pitää mielessä, että ei tästä ole kauaa, kun esimerkiksi Suomessa oltiin kovasti mieltä, että meillä on kansainvälisiä yhtiöitä Suomessa, mutta ei se niin kuin välttämättä tuo sitä turvaa kuitenkaan. Että sit jos jotain maan osaa kohtaa, että ihmiset on sitä mieltä, että täällä on liikaa riskiä, haluaa vetää pois, niin kyllä ne ottaa hittiin myöskin. Ja tässä kohtaa ehkä voi kysyä sitten taas tuosta niin kuin makrosta, että jos nämä on pitkän aikavälin sijoituksia, niin millaista roolia tässä niin kuin sijoitusfilosofiassa makro näyttelee, ja jos mietitään niin kuin näitä viimeaikaisia tapahtumia, vaikka Jenkkien pressavaaleja ja sitä uutta hallintoa, se on hyvin erilainen kuin aikaisempi hallinto. Meillä on uhkaa tariffisodasta ja tietysti niin kuin viime vuosien aikana ollaan nähty vahvasti niin kuin korkeita inflaatiota, korkeita korkoja. Miten tämä niin kuin makronäkemys välittyy siellä salkunhoidon filosofiassa vai välittyykö se ollenkaan? Mä yritän olla niin kuin liikaa välittämättä siitä, koska monesti kun me mennään yhtiön sisälle, me haluttaisiin, tai se ihannetilanne olisi se, että me voitaisiin olla niin kuin tyyli vaikka vuosikymmen siellä yhtiössä sisällä. Sehän tarkoittaa, että siellä ehtii niin kuin vaihtua presidentit muutamaan otteeseen ja maailmanpolitiikan tilanne ehtii myöskin vaihtua ja näin. Eli mä en liikaa niin kuin anna sille sitä painoarvoa, mutta toki silloin kun me haetaan näitä tiettyjä megatrendejä, niin voi olla, että tietyt asiat, niin kun me nähdään sieltä, että okei, että ne edesauttaa, että tästä voi olla nyt jotain hyötyä täällä. Eli esimerkiksi mitä nyt voisi poimia, että esimerkiksi mitä lähti tuossa niin kuin koronan myötä liikkeelle, eli jos muistatte, niin siellä aluksi puhuttiin paljon, niin kuin, että on tätä sirusortitsia, että siru ei saada riittävästi. Huomattiin, että nämä toimitusketjut ovat loppujen lopuksi aika haavoittuvaisia, ja sitten ruvettiin tuomaan sitä tuotantoa lähemmäs sitä, missä niin kuin tuotteita käytetään. Ja mä niin kuin silloin ensimmäinen kerran niin kuin havahduin tähän, ja nyt niin kuin mietitään vaikka Trumpia sun muuta, niin sehän niin kuin tekee edelläkin sitä samaa, että haluaa tuoda USAhan lisää tuotantoa sun muuta vastaavaa. Et joissain näissä asioissa niin kuin voi tulla niin kuin lisää tukea niin kuin sieltä tuolta politiikasta ja tuosta vielä. Eli käytännössä kun lähdetään johonkin sijoituskeissiin sisään, niin siellä ei tehdä oletuksia ehkä niinkään maailman tilanteesta, vaan ehkä ennemmin nimenomaan sen niin kuin firman niin kuin mikrotasolla ennemmin kuin makrotasolla. Joo, mutta sitten myöskin niin, että ei me koskaan voida täysin tietää, että kun mennään yhtiön sisälle, että miltä se yhtiö näyttää niin kuin tyyliin 5 tai 10 vuoden kuluttua, koska asiat muuttuu todella paljon. Et esimerkiksi Nvidian osalta me mentiin yhtiön sisälle vuonna 2018. Eihän silloin voitu tietää, että mitä niin kuin tämän tekoälyrintamalla, että se saa tämmöisen boostin, tai sitä ennen vielä, mitä tapahtui tämän niin kuin kryptoboomin osalta, mihin myöskin tarvittiin niin kuin Nvidian tuotteita. Että okei, me löydettiin niin kuin hyvä yhtiö, ajattelin, että tämän niin kuin tuotteet tarvitaan myöskin tulevaisuudessa, ja sitten saat alkoi niin kuin löytyä lisää näitä niin kuin tekijöitä vielä taakse tällä yhtiöllä, ja no, me niin kuin ratsastetaan sen niin kuin toivon mukaan loppuun asti. Ja myöhemmin päästään katsomaan, että mitä sille Nvidialle on käynyt, mutta jatketaan allokaatiosta toimiala-allokaatioon. Ja tämä on ihan niin kuin mielenkiintoinen, jos katsoo, että informaatioteknologian ja tämän kommunikaatiopalveluiden osuus näyttäisi olevan 60%, eli niin kuin vahvasti suurin osa on näillä puolella, ja ainakin jos niin kuin itse katson näitä, niin eikö tuo kommunikaatiopalvelut menee aika pitkälti ikään kuin sen teknologian alla, jos katsoo sitten niitä yhtiöitä, että mitä sieltä oikeasti löytyy. Joo, eli tämän kommunikaatiopalveluiden alle menee esimerkiksi Meta, ja mä muistan, meneekö myöskin Spotify sen alle. En ole aivan varma, en ihan täysin ulkoa muista, mutta joo, kyllä se niin kuin moni tuommoinen niin kuin menee sinne. Mutta sitten meillä on myöskin, mitä voi ajatella vähän enemmän perinteisemmäksi teollisuuden alaksi siellä, eli toi Ferrari ja Hermes esimerkiksi, ja sitten taas tällainen rahoituksen piirakkaan, niin siellä on meillä toi Visa, mikä on siellä. Ei ole samalla tavalla niin kuin dynamiittiherkkä kuin mitä moni muu yhtiö siellä, mitä ollaan poimittu. Ja se on myös ihan tarkoituksella, että ei me haluta ottaa riskiä niin kuin aivan ylenmäärin. Et sen takia mä oon halunnut ottaa sinne sekä niin kuin maantieteellistä hajautusta, mutta myöskin toimialan hajautusta ja myöskin niin kuin näitä yhtiöitä, ne ei ole niin kuin aivan täysin samannäköisiä keskenään. Et se on ihan riskienhallinta. Et sitten kun asiat ei toimikaan ihan
tai ei mene ihan niin hyvin, niin meillä on niin kuin enempi kuitenkin sitä alapuolista niin kuin suojaa siinä olemassa. Kyllä. Ja jos mennään tuohon ihan salkun rakenteeseen, niin kuinka monta yhtiöä tuolta salkusta löytyy ja miten usein ne vaihtuu sitten salkussa? Salkussa on tällä hetkellä 12 yhtiöä meillä. Meillä oli, kun startattiin vuosina 13, ja sieltä on nyt yksi poistunut, varmaan palataan siihen kohta. Ja me laitettiin tuossa vuodenvaihteen jälkeen se tasapainoon, eli siellä on tuossa niin kuin tammikuun loppupuolella melkein kaikki yhtiöt ollut suurin piirtein tasapainossa, että siis startataan niin kuin tämä vuosi taas. Ja vuoden aikana me sallitaan 2 yhtiön nousta sinne ylipainoon. Eli se tulee tästä sijoitusrahastolaista, että me voidaan nostaa 2 yhtiötä 10-20% painoon. Ja sitten muiden yhtiöiden on säilyttävä siellä niin kuin alle 10%. Tämä on maksimi, minkä niin kuin laki meille mahdollistaa Suomessa. Kyllä, eli voittajia pitää myydä pelkästään niin kuin lain antamien niin kuin puitteiden takia. No eiköhän me paljasteta sitten, että mitä sieltä salkusta tällä päivämäärällä löytyy, ja saat tämmöisen yllärin meille luvannut tänne, että ensimmäinen media, joka paljastaa teidän uuden tämmöisen tekoälysijoituksen, niin voidaan lähteä liikenteeseen vaikka siitä, että mikä tämä yhtiö on. No, yhtiö on löytyy tästä näin, eli Palantir on meidän viimeisin poiminta salkkuun, ja on otettu salkkuun 16. päivä tammikuuta. Ja tänä päivänä niin asiakkaille noin 70% tuotot niin kuin siitä tullut. Eli tämä on itse asiassa ollut, voisi väittää, että meidän tämän alkuvuoden ajuri tuotoille ollut. Ja toki siellä niin kuin Spotify on myös pärjännyt erittäin hyvin. Hermeskin on myöskin pärjännyt yllättävän hyvin, mutta siis Palantir on tämä meidän viimeisin poiminta, ja se on tykittänyt aivan uskomattoman hyvin. Me ollaan kanssa saatu paljon palautetta, että pitäisi käydä Palantirin läpi, niin hyvä, että nyt saatiin tietäjä paikalle. Tässä on kaikki nyt tosi tasapainossa, varmaan just tämän tasapainotuksen myötä, eli vaikka nyt Palantirkin on sen 70% jo tuottanut teidän rahaston omistajille, niin tässähän ei nyt näy varsinaisesti se nousu, vaan nimenomaan just se tasapainotuksen jälkeinen tilanne, eikö vaan? Kyllä, joo, eli tämä on tammikuun viimeisen päivän tiedoilla, koska mehän tehdään rahastoihin täsmäytykset aina kerran kuukaudessa, ja Palantirin osavuosikatsaushan tuli helmikuun puolella, ja sen jälkeen se on tuosta noussut. Eilisen päätöskurssilla niin sen paino on nyt 12%, eli se on paino noussut sen takia, koska se osakekurssi on performoinut niin hyvin. Että elää siellä sitä mukaan, kun hevoset juoksee radalla. Nimenomaan, että me saadaan päästä se sinne maksimiin 20%, ja sen jälkeen me on pakko sitä myydä, vaikka me kuinka rakastettaisiin sitä osaketta, me on vaan pakko myydä sitä sieltä. Onko joskus ollut sellaista tilannetta, että mielellään olisitte ratsastanut pidempäänkin jollain lapulla, että harmittaako ikinä se, että joutuu myymään sit lain puitteissa näitä? Harmittaa. Meillä on muutamia keissejä, missä toisessa osake on performoinut niin paljon, että se on 20% raja tullut sieltä vastaan. Niin kuin arvaten saattaa, Nvidia on yksi tämmöisistä esimerkkeistä, mitä on ollut pakko siellä myydä johtuen näistä sijoitusrajoista. Myöskin Amazon on ollut tämmöinen yhtiö, mitä on pitänyt vuosien varrella siellä myydä, että olisi tullut vieläkin parempia tuotteita asiakkaalle, jollei sääntely rajoittaa salkunhoitajan tekemistä. Se on nimenomaan niin kuin laissa se sääntö, eikä niinkään tavallaan teidän rahaston jossain säännöissä, vai mistä se tulee? Se tulee just nimenomaan sijoitusrahastolaista, tämä rajoite. Jes, jos käydään näitä erilaisia esimerkkejä ihan yhtiö kerrallaan ja mennään katsomaan graafeja tai aloitetaan tosiaan tuossa Palantirista, niin katsojatkin näkee, että miten se on performoinut tässä viimeisen 2 vuoden aikana, mennyt käytännössä paraboliseksi. Ja sä oot hyödyntänyt ilmeisesti tämän viimeisimmän korjausliikkeen, mikä näkyy tässä graafilla. Nämä on nyt viikkograafit, kun tarkastellaan näin fundamentisijoittamisen näkökulmasta, niin viikkograafeilla. Ja sen jälkeen tosiaankin hurja pomppu ihan muutaman viikon aikana ylöspäin. Kyllä, eli me mentiin toissaan sisään tuolla, mitä näkyy niin kuin tästä edellisestä huipusta, mitä ollaan niin kuin tultu vähän alaspäin, on sieltä poiminut yhtiön kelkkaa, ja nyt ollaan niin kuin päästy viimeisimmän osavuosikatsauksen jälkeen niin kuin nauttimaan näistä erinomaisista tuotoista, mitä siellä takana on. Haluatko kertoa pikkasen, että mitä tämä yhtiö tekee, koska tämä tuntuu olevan nyt kaikkien huulilla ja meitä on tosiaan, kuten Tuomas sanoi, niin tätä kyselty aikaisemminkin. Itse en ole ekspertti tämän yhtiön saralla. Tiedän vaan, mitä olen internetistä lukenut, että tämä treidaa aivan hirveällä PE-kertoimella. Niin miten tämmöisessä uskaltaa olla kyydissä? Joo, siis PE taitaa olla
onko se vähän vajaa 600 tällä hetkellä. Eli just eilen esimerkiksi oli yksi tapaaminen asiakkaan kanssa ja sanoi, että jos mulla olisi nämä arvosijoittajan pöksyt jalassa, niin mä pyörtyisin, kun katsoisin tätä yhtiötä. Eli nykyisellä valuaatiolla niin ei olla tähän tietenkään menty. Meillä on, minkä takia ollaan ylipäänsä tähän päädytty, niin toisaan me aikaisemmin omistettiin Nvidiaa. Tämä on itse asiassa otettu salkkuun hieman ennen kuin se Nvidia on myyty. Mutta meillä on alun perin ollut tässä tekoälyn teemassa ollut semmoinen, että ehkä ensimmäisessä vaiheessa on parempi omistaa näitä niin sanottuja hakkoja ja lapioita yhtiöitä, ja siinä mielessä tämä Nvidia on ollut hyvä valinta sinne. Ja nyt sitten päästään tästä vaiheesta eteenpäin, niin joku, mikä keskittyy tekoälyohjelmistoihin, voisi olla siinä seuraavassa vaiheessa hyvä valinta. Ja minkä takia se voisi olla hyvä valinta, niin okei, että siellä suoritin nopeudet kasvaa koko aika. Sitten myöskin tämä AI-infran hinta, se tippuu kuin kivi, se tulee koko aika sieltä alaspäin. Tulee myöskin tarkoittaa, että näiden AI-infran tarjoajien katteet tulee myöskin heikkelemään sen takia. Eihän niin paljon sitten Nvidiasta enää dikkaa, vaikka yhtiöstä noin muuten yhtiö on hyvä, mutta se jos katsoo Palantiria, että okei, sulla on se infrahinta sieltä tippuu, suoritinkyky siellä alla kasvaa. Samaan aikaan tämä on voitollinen yhtiö, toisin kuin todella monet muut tekoälyt tekevät, niin kuin esimerkiksi OpenAI tekee hirvittävää turskaa esimerkiksi, niin tämä tekee voittoa, tämä käyttäjämäärät kasvaa koko aika. Mä en tiedä, onko teille tuttu tämmöinen Rule of 40, missä lasketaan yhteensä yhtiön kasvuvauhti sen katteen kanssa, jossa on yli 40, sitä pidetään hyvänä yhtiönä. Sitä käytetään niin SaaS-yhtiöiden kohdalta tämmöisenä mittarina. Ja Palantirilla se on 81. Se on jäätävän hyvä. Sitten katsotaan, että mikä sen customer retention ratio on. Se on 120%. Siis ne asiakkaat, ne rakastaa tätä tuotetta aivan järkyttävän hyvin. Sitten mitä mä tykkään, niin okei, että siellä on he raportoivat, että on erikseen government-puoli ja sitten on private-puoli. Ja tämä government-puoli on 55% heidän liikevaihdosta, ja nämähän on tyypillisesti pitkiä ja rahakkaita sopimuksia. Oi, love it, niin tähän myöskin. Eli jos tällä hetkellä PE-luvulla esimerkiksi katsottuna äärimmäisen kallis, koska se tuotto, mitä se tekee, on vielä pientä, mutta kun sen tietää, että käyttäjämäärät siellä kasvaa, ne saa pidettyä niistä asiakkuuksista kiinni, infrahinta tulee alaspäin, niin kyllä sen tietää, että miten se ainakin siis pitäisi räjähtää, siis sen tuloksentekokyky. Ja se on ehkä se, mitkä sitten yllättää analyytikot housut jalassa, kun se ei mene heidän DCF Exceliin, että miten tämä voi toimia, että kun pitäisi olla niin räjähtävän kasvun yhtiö, että tähän kasvaa lähestulkoon 40% vuodessa tämä yhtiö. Että tässä tiivistetysti tämä. Se on aika paljon vissiin muuttunut se firma. Mä muistan itse, että mä olin messissä silloin 21 hulinavuosina ja silloin kun se ipotti just, niin olin noissa nousuissa mukana, mutta sen jälkeenhän se on vielä sitten ton pienen en pieni ollut, mutta ison notkahduksen jälkeen niin lähtenyt taas uuteen kasvuun, niin tässä on selkeästi jotain tapahtunut. Onko se nimenomaan se, että he on jotenkin päässeet vihdoin rahastamaan sillä tekoälyllä, mitä silloin jo mun mielestä IPO-aikoihinkin mainostettiin? No siis Palantirin toimari Alex Karpma sanoi, että heillä on ollut alkuun todella vaikeaa saada niitä asiakkuuksia. Ja nyt he on päässyt siihen pisteeseen, että se ei ole enää niin kovaa työtä, että asiakkaat nyt hakeutuu toissaan heidän luokseen ja he tykkää tuotteista. Ja se, mitä Palantiri myöskin pyrkii tekemään, että ne haluaa saada hyvin nopeasti sille asiakasprospektille, joka tulee esimerkiksi heidän bootcampille tai jollekin, että ne saa välittömästi jonkun hyödyn jo sieltä, että niitä pystyy käyttämään omassa liiketoiminnassa, että se edesauttaa sitä asiakasta, jota heille tulee. Ja näähän ei ole mitään pieniä asiakkuuksia, eli Palantirihan on tällä hetkellä reilu 700 asiakasta siellä ainoastaan. Viime kvartterin liikevaihto oli, oliko se $828 miljoonaa muistaakseni, niin sä voit siitä vähän laskea, että hei, nämä ei ole ihan startuppeja, jotka hyödyntää, että se ei ole ihan halpaa softaa, mitä he siellä tarjoaa. Heidän kilpailutu myöskin kytkeytyy siihen malliin, mitä he käsittelee. He käyttää semmoista käsitettä kuin ontologia siellä, mikä on tämmöinen heidän päätöksenteko-engine tavallaan siellä, mikä pystyy tarjoamaan sille käyttäjälle niitä vaihtoehtoja sieltä, että okei, että nyt näin tapahtuu, että miten sun kannattaa siellä toimia. Eli tämähän on closed source, että tämä ei ole open source, eli me ei tarkalleen tiedetä, mitä kaikkea siellä
pinnan alla toissaan tapahtuu. Noista Palantirin tuotteista ehkä vielä, niin heillä on, niin kuin, jos sä menet heidän verkkosivuille, niin siellä on niin käytännössä 4 tuotetta niin kuin siellä mainostaa. On tämä Gotham, mistä me ehkä tiedetään niin kaikkein vähiten, koska se on se justiinsa, mitä valtiohallinto käyttää, FBI, CSI, puolustusvoimat, jne. Sitten siellä on tämmöinen kuin Foundry, mikä on just tämä ontologia-kerros siellä, että sä voit niin enemmänkin niin ohjelmistorajapinnan kautta niin kytkeytyy tuo Apollo, millä sä pystyt niin deploymaan sitä softaa, kun sä käytät näitä. Ja sitten on vielä se AIPIO, eli Artificial Intelligence Platform, missä itse asiassa taitaa niin nyt se suurin kasvu siellä tapahtuu. Ja se soveltuu sitten myöskin niin paljon paremmin niin yksityiselle sektorille myöskin. Et Palantirihan ei itse niin raportoi, että mikä se liikevaihto näiden eri tuotteiden välillä on. Että se jakaa vaan ainoastaan vaan niin tämä government ja sitten private puoli, mitä siellä on. Eli jonkun verran joutuu tekemään niin omia arvailuita näistä. Ja sitten heillä on toki niin vielä olemassa niin muita projekteja, mitkä ei ole niin hyvin tunnettuja, mitkä sitten taas sen tehdään. Esimerkiksi puolustusvoimien tarpeisiin siellä on niin satelliittijärjestelmä ja sun muuta, mitä tiedetään, että he tekevät. Mielenkiintoinen keissi ja tosiaankin nyt tällä hetkellä, niin kuin ollaan aikaisemmin jaksoissa puhuttu, niin näissä tekoälysijoituksissa on se ongelma, että me ei oikein vielä tiedetä, että mitkä näistä NVIDIAn asiakkaista pystyy niin kuin luomaan tällaisia elinkelpoisia, vahvasti kasvavia liiketoimintoja. Että niissä on niin kuin periaatteessa 3 eri ongelmaa. Että joko me ei vielä tiedetä niitä yhtiöitä lainkaan, eli niillä ei vielä ole asiakkaita ja softaa valmiina, tai sitten ne yhtiöt on raskaasti tappiollisia, niin kuin annoit esimerkiksi OpenAI, tai sitten on aivan superkalliita, koska niistä on niin kuin jotain haisua, että mitkä ne on niitä yhtiöitä, jotka on tällä hetkellä johtavia tekijöitä. Niin tässä on niin kuin sijoittajan kannalta ongelmallinen tilanne, että mihin näistä lähtee mukaan, koska me tiedetään, että tekoälystä tulee aivan himmeä juttu nimenomaan siellä softapuolella, mutta mitkä ne on ne oikeat vaihtoehdot, niin oliko teillä monta eri vaihtoehtoa, kun päädyitte tähän yhtiöön, vai onko nimenomaan tällä hetkellä se ongelma, että ei oikein ole vaihtoehtoja, kun ei vielä tiedä, että miten tämä tulee lähtemään? No me lähdettiin justiinsa tällä niin kuin isolla kuvalla, että okei, että me haluttaisiin löytää semmoinen varsin puhdas tekoälyyhtiö sieltä. Ja no okei, me tiedetään nämä usual suspectit, että jos sä ostat Microsoftin, niin no, sit sä saat se Excelit ja Wordit sun muut vastaavat. Jos sä ostat Alphabetia, saat sieltä YouTubeit sun muut vastaavat. Että ne ei niinku sovellu siihen näkemykseen. Ja sitten taas rupesin katsomaan, että no okei, mitä näitä niinku muita on. Toisaalta iso ongelma on se, että ne on niin tappiollisia, mitä siellä on. Mä tsekkasin esimerkiksi C3.AI:n, Snowflakein, mitä liian muita yhtiöitä siellä. Ja meillä on myöskin se ajatus, että se pitää olla niinku riittävän kokoinen se yhtiö, että se niinku pääsee tämmöisen voittaja vie kaiken positioon. Se monesti myöskin johtaa siihen, että minkä takia niistä tulee niinku tyyli Max 7 yhtiöitä, koska ne tavallaan monopolisoitu, että ne on niin hyviä ja ne pystyy rakentamaan niin ison moutin sen oman liiketoiminnan ympärille. Et nopeasti, niin kun mä rupesin ynnäilemään eri asioita yhteen, että jumakautti, että tämähän on se firma, missä mä niin dikkaan. Et toki niin aina, että kun tuommoisilla multippeleillä menee sisään, niin jos olisi niin vähänkin rahoitusteoriaa lukenut, niin ne riskit on huomattavan korkeat. Ainakin jos on lukenut perinteistä sijoituskirjallisuutta, joka ehkä enemmän on sinne arvopuolelle kallellaan ja lähdetään nimenomaan arvostuskertoimista, niin koskaan mikään hyvä tämmöinen räjähtävän kasvun yhtiö ei voi mennä siihen ikään kuin arvosapluunaan. Niinkin itse asiassa meillä on kyllä käynyt sen Metan kohdalla. Sehän tipahti jotain arvo-osakkeeksi ja nyt sitten taas se on kasvuyhtiö niin, taas näin. Aikoinaan tuossa 2010-luvulla oli ehkä moni yhtiö, mistä on sitten kuoriutunut uusia piirteitäkin, niin niitä on saanut niin kuin hyvään kertoimeen silloin. Mutta tuntuu siltä, että etenkin jos miettii tätä tekoälyä vaikka, niin koska kaikki etsii sitä seuraavaa voittajaa sieltä, niin varmasti on vaikea löytää mitään niin kuin kovin edullista. Siis ylipäätänsä yhtiöt, mihin me mennään sisälle, niin koska ne on niin kuin laadukkaita yhtiöitä, niin voisi sanoa, että ei me koskaan päästä, niin kuin voisi sanoa, että halvalle, että se on niin kuin aivan törkeä halpa, niin ei päästä sisään. Että kyllä on niin kuin pakko ottaa ne korkeimmat kertoimet vastaan, jossain vaiheessa niin vaan kun sitten tehtävä se päätös. Ja monesti ne kertoimet sitten taas myöskin niin kuin tulee alas. Niin kuin esimerkiksi tuon NVIDIAn kanssa tyyliin pari vuotta sitten, niin sehän oli niin kuin 3-numeroinen silläkin PE-multippeli, ja nyt se on
vain 60, ja voit olla siitäkin mieltä, on se aika kireä kieltämättä, mutta ei niin kuin olla niin kuin enää yli 100 eikä missään tuolla. Että kun se on seurannut sit se tuloksentekokyky myöskin sieltä perässä. Ja sehän niin kuin pitäisi olla se keissi myöskin niin kuin Palantirin kanssa, jos nämä niin kuin pitää paikkansa, mitä mä niin kuin totesin, että se tulee niin kuin se AI-infran hinta tulee alas, heidän asiakasmäärät kasvaa, ne on rahakkaampia ne sopimukset myöskin koko aika, kun ne ihmiset tykkää näistä heidän tuotteistaan, että se pysyy tällä kasvuträkillä, mikä heillä on, niin sen pitäisi sieltä sen kasvun niin kuin seurata ja sitten voidaan niin kuin myöhemmin todeta, että okei, että oli ihan perusteltua maksaa PE 600 tämmöisestä yhtiöstä. Se on aika makeaa, että sä pystyt vaihtamaan tavallaan sitä hattua, että sulla on niin kuin kasvuhattu ja arvohattu aina sen mukaan, että mitä rahastoa sä hoidat milläkin hetkellä. Tuossahan pitää olla tavallaan semmoista niin kuin robottimaista suorittamista, siis siinä mielessä, että nyt me ollaan tekemässä tätä hommaa ja nyt näillä erilaisilla parametreilla me haetaan firmoja, kun sitten taas siinä toisessa rahastossa, niin ne on taas ihan erit ne multipelit sun muut. Näin se on, ja sitten taas jos niin kuin omaa rahaa sijoittaisi, niin voi olla, että tekisin taas jotain muuta myöskin. Niin, että sinänsä se strategia niin kuin määrittelee ne puitteet, missä tarvitsee pysyä. Että monesti kun mun pöydän lävitte menee niin kuin varmaan muutama 100 yhtiöt vähintään niin kuin vuosittain, mitä käy lävitte, niin sieltä voi tulla muita semmoisia tavallaan, mitä sanon, opportunity, siis mahdollisuuksia huomaan, sanotaan, että joku splittaa tai on joku spin-offi tai joku tämmöinen niin kuin omassa päässä, että olisi niin kuin tosi kiva, että voisi olla niin kuin muuta kivaa niin kuin mennä tähän sisään, mutta se ei vaan sovi sen strategiaan. Niin, sijoittaa voi monella eri tavoin ja saada niin kuin hyviä tuloksia. Kyllä. Tuohon pitää tarttua tuohon, että menee parista keissiä vaikka vuodessa läpi, niin millä tasolla sä käyt niitä läpi? Että katsotko sä jotain tiettyjä tunnuslukuja niistä aina vai onko se niin kuin todella yhtiöspesifiä, että millä tavalla sä tutkit niitä? Niin, se sitten taas riippuu niin kuin rahastosta myöskin, mitä katsoo. Mutta jos mietitään niin vaikka tätä fokusta tosissaan ja pysytään näissä kasvuyhtiöissä, niin joo, tämänkin kohdalta niin varmasti 200 yhtiöä menee lävitte. Ja miksi se on niin iso luku, niin voi olla, että okei, että meillä on joku tietty lähestyminen, mistä me haluttaisiin löytää tai tunnistaa joku hyvä yhtiö. Nyt meillä on jo pitkä aika esimerkiksi ollut semmoinen, on tämä niin väestön ikääntyminen, ollut vähintään niin vuoden verran varmaan niin projektina, että haluttaisiin niin sieltä löytää joku sinne sopiva yhtiö. Mä oon niin käynyt lävitse esimerkiksi johonkin just tähän teemaan liittyviä ETF-rahastoja lävitse, käynyt, niin että okei, mitkä niin ne holdingit on, sieltä on katsottu, että ei, tikku, että ei ole riittävän niin kokoinen tai okei, ei tee riittävästi tulosta, ei ole niin kilpailu, että niin aika nopeasti alkaa niin tippua sieltä pois. Että sanotaan, että kun niin monta vuotta käyt niitä yhtiöitä lävitte ja sä tunnet sen strategian, niin se alkaa tulee se selkäranka, että sä tiedät, että onko tässä sitä makua, että ylipäänsä kannattaako tätä katsoa niin syvemmälle vaiko ei. Niin se, kun joka tapauksessa tiedän, että mun tarvitsee sanoa, kun se 99% niistä yhtiöistä, mitä tulee, niin ei. Niin se on niin kuin se kynnys aika matala niin kuin nykyisellään tiputtaa niitä pois. Se vaatii jotain, että sen pitää implikoida, että hei, tässä on jotain, että se otetaan sitten vähän enemmän syrjää ja sitten tehdään niin kuin deep dive sinne. Just näin. Katsotaan lisää esimerkkejä. Meillä on seuraavana täällä Spotify, varmasti tuttu yhtiö kaikille. Tässäkin on ollut varmaan se, että tämä on näyttänyt pitkään kalliilta, koska tätä ei ollut optimoitu tuloksentekokykyyn, ja se tuloksentekokyky on tullut tässä vasta niin kuin viime aikoina, ja toki sitten toi osakekurssi on lentänyt aika nätisti sen jälkeen. Miten tämä on päätynyt salkkuun? No, tämä on päätynyt salkkuun sillä, että mikä voisi olla niin kuin tämän audio-ekojärjestelmän voittaja. Et toki on siellä niin kuin muita kilpailijoita, niin kuin Applella on niin kuin tarjota esimerkiksi tuotetta, ja nyt on tämä YouTube Music ja näin, mutta Spotify on markkinajohtaja, että se oli niin kuin yksi kriteeri, että yleensä se markkinajohtajan haastaminen on aika vaikeaa loppujen lopuksi. Minkä takia tämä niin kuin alkoi meille toimimaan, eli tämähän oli meilläkin niin kuin itse asiassa niin kuin tappiollinen jonkun aikaa, ja sitten niin kuin näillä kohin tietämissä itse asiassa niin kuin tuli aika lailla muutkin niin kuin teknologiayhtiöt tuli alas samoihin aikoihin, ja rahan hinta niin kuin myös nousi samoihin aikoihin, ja monet joutu heräämään näissä, että hetkinen, että nyt niin kuin sijoittajat ei vaan niin kuin lappaa rahaa, tiedätkö? Että nyt pitää niin kuin miettiä, että miten niin kuin saadaan viivaalle myöskin jotain tästä meidän liiketoiminnasta. Eli Spotify toissaan virtaviivasti heidän liiketoimintaa, sieltä alettiin toissaan niin irtisanoa ihmisiä, keskityttiin enemmän siihen tuloksentekokykyyn. Samaan aikaan sitten kuitenkin käyttäjämäärät siellä kasvo. He on niin myöskin nostanut tämän palvelun
tai tuotteen hintaa siellä, mikä on myöskin osoitus siitä, että heillä on sitä hinnoitteluvoimaa, mikä on myöskin niin kuin yksi iso tekijä. Ja sitten taas se, mikä on ehkä yksi, mikä mä en niin Teslasta tykkää, että kun se osoitus, että kun he laskee hintoja, niin ei ole osoitus siitä, että olisi hinnoitteluvoimaa. Mutta tämä yhtälö, ja se myöskin vähän niin kuin rinnastuu sitten tähän Palantiriin myöskin, että käyttäjämäärät kasvaa, voidaan nostaa hintoja, ja ne asiakkaat on tyytyväisiä tuotteisiin, että mikä niin kuin on lopputulos, bramp. Me voidaan näyttää tästä oikeastaan, tässä näkyy, että mikä toi on toi kasvutahti, että jotenkin tuntuu siltä, että Spotify on tullut niin pitkään aikaa sitten markkinoille, että miten näille yhtiöille vaan niin kuin löytyy näitä uusia käyttäjiä, maksavia asiakkaita, niitä voidaan koko ajan velottaa lisää, niin jotenkin tuntuu vaan, että globaalissa tarkastelussa, kun nämä yhtiöt toimii ympäri maailmaa, niin ne aina löytää niin kuin uusia tapoja hankkia asiakkaita, että ei ole väliä, että puhutaanko vaikka Netflixistä tai Spotifysta, niin jotenkin tuntuu, että kyllä kaikki nyt on nämä palvelut jo tilannut, jotka niin kuin, jota nämä kiinnostaa, mutta track on aivan huikea vaan näillä markkinajohtajilla. Kyllä, ja sitten Spotify niin menee muillekin markkinoille, missä ne ei aluksi ollut, eli toisaalta nyt podcastia, nythän siellä niin kuin videokin jo liikkuu, ja mitä audiokirjoja jne, että jos mä väärin muistan, niin viime vuonna Spotify taisi olla suurin rojaltien maksaja musiikista maailmassa, mitä oli. Että se on niin kuin yksi osoitus siitä kanssa, että kyllä niin kuin tarjoaa takaisin paljon sinne yhteisöön. Et ainakin jossain vaiheessa oli paljon kritiikkiä siitä, että saako artistista niin kuin riittävästi toisaalta niin kuin Spotifyssa noita korvauksia. Mutta mun mielestä siinä on myöskin vähän niin kuin ongelmaa tämän nykyyhteiskunnan kanssa, että kun tämä on mennyt enemmän tähän niin kuin huomiotalouteen, että se ei enää jakaannu niin tasavertaisesti eri niin kuin tekijöiden välillä kuin mitä se nykyään on. Että voi olla, että nyt niin kuin enempi tietyt henkilöt saa sitten huomattavan paljon enempi, ja ne, mitkä on siellä toisessa päästä häntä, niin jää niin kuin ihan muruun sille sitten taas. Riippuu, mitä algoritmit suosittelee näissä palveluissa sitten, että niilläkin on paljon valtaa näillä alustoilla, että ketä näytetään ja kuinka paljon. Kyllä. No jos pakitetaan tältä bisneksestä tuonne tekoälyn alkulähteille, eli yhtiö on ASML, täysin markkinajohtaja oikeastaan monopolimaailmassa ja valmistaa nimenomaan näitä kaikista kehittyneimpiä laitteita, joilla näitä NVIDIAn siruja vaikka voi valmistaa. Eli on ainoa tekijä, joka näitä EUV-laitteita valmistaa, jolla näitä, onko ne 3 vai 2 nanometrin siruja pystytään tekemään. Niin tämä on niin kuin aika selkeä tai harvinainen esimerkki oikeastaan yhtiöstä, jolla on näin täys monopoli siihen omaan niin kuin sektoriin. Kyllä, monopoli, varsinkin niin kuin niissä EUV-laitteissa ei ole ketään muuta, joka niin kuin niitä EUV-laitteita tekee. Sinänsä, niin kun puhutaan tekoälystä, niin tässä niin kuin ehkä unohtuu se, että puolijohdeteollisuus on niin kuin ollut matalasyklissä. Ja siitä ollaan niin kuin nyt niin kuin toivon mukaan, niin kuin, tai ainakin näkemys on, että nyt niin käännyttäisiin niin korkeasuhdanteeseen niin sen puolijohdeteollisuuden kanssa ylipäätään. Eli siis tämä sirujen kysyntähän ei ole samalla tavalla. Niin nyt siellä on periaatteessa puolijohdeteollisuudessa vaan nämä ikään kuin tekoälyliitännäiset sirut, niissä on ollut nyt niin kuin hyvää vetoa, mutta taas tämä puolijohdeteollisuus kokonaisuutena on aivan valtava, niin kuin tiedetään, että ehkä niin kuin koronan jälkeisen kysyntäpiikin jälkeen näillä tavaroilla ei ole ollut niin kovaa kysyntää vaikka telkkareilla ja jääkaapeilla ja kaikilla, missä noita siruja nykyään on, ja tietokoneilla ja puhelimilla, se näkyy periaatteessa täällä laitevalmistajalla, niin kuin ehkä enemmänkin se sektorin alakulo. Ehkä viime vuonna saatiin jonkunlaista piikkiä tuossa niin kuin tekoälykiimassa tai boomissa. Sen tuli vähän heikompia uutisia, ja tämäkin osake tuli 40% alaspäin tästä huipusta. Sitten taas niin kuin mahdollisesti ihan mielenkiintoisia ostopaikkoja siihen pidempään juoksuun, koska me tiedetään se, että näitä siruja tullaan vaan laittamaan enemmän ja enemmän näihin tuotteisiin, kun ne teknologiat kehittyy ja tämä on aika hyvän näköinen bisnes siitä näkökulmasta, jolla ei löydy jotain yhtiöä, joka tulee disruptoimaan tätä kenttää. No kuka se olisi? Tämä on niin pääoma-intensiivistä myöskin, että ei niinku yhtäkkiä voi niinku luoda kilpailijaa käytännössä ASML:lle. Tässä on toki myös niinku ASML:n kanssa toi niinku Kiina juttu, mitä joutuu katsoa niinku silmällä, eli sehän niinku johtaa just näistä niinku geopoliittisista jännitteistä, kauppasodasta jne, että siellä on niinku linjattu, että ihan niitä viimeisimpiä siruja ei toissaan saa Kiinaan myydä ja näin, ja ASML:n kohdalla esimerkiksi Kiinan
osuushan tippuu ja tiedetään, että niin ASML itse niin raportoinnissa tulee niin todennäköisesti jäämään sinne ainakin niin 20% tietämille. Se näkyy tuossa, että viime vuonna ei ollut niin räjähtävää toi kasvu, koska se Kiina-osuus tippui siellä justiinsa. Nyt se on taas palannut jo niin matalalle tasolle, että se ei taas enää tästä eteenpäin vaikuta niin paljon tuohon kasvuun. Just näin, jos tässä niin muutenkin tämä puolijohdeteollisuus niin kääntää, niin tämä voi olla ihan hyvä valinta niin tuonne salkkuun. Että me ei olla tässä saatu niin parhaimpia juoksuja. Me ollaan edelleenkin mukana, koska me uskotaan tähän niin pitkään storyin, niin kuin sanoit, että varmasti sirujen määrä edelleenkin niin jatkaa kasvamista ja näin. Ja tämä on selvä markkinajohtaja tässä, että kun tarvitsee jollakin niitä siruja tehdä, ASML valmistaa ne laitteet, joilla se voidaan sitten loppujen lopuksi printata, niin kyllä me halutaan tässä olla edelleenkin mukana. Sitten jos mennään takaisin Jenkkeihin, niin sieltä löytyy teidän salkusta tämmöinen kuin Synopsys. Mikä se ihmeen firma tämä? Ei ainakaan täällä TC:ssä aikaisemmin ollut puintina tämä. Tämä menee sen samaan ketjuun tavallaan näiden erinäköisten sirujen kanssa. Että jos mietitään, että meillä on esimerkiksi Nvidia, joka toisaalta niin suunnittelee sirut, sitten meillä on niin ASML, joka valmistaa nämä laitteet, joilla voidaan niin loppujen lopuksi tehdä se siru, niin Synopsys taas sen tekee ohjelmistoa, jolla sä voit suunnitella sen sirun. Eli esimerkiksi Nvidia on asiakas Synopsykselle. Ja tämäkin on itse asiassa, niin, kun se pureutuu tähän liiketoimintaan enemmän, niin tämä on todella mielenkiintoista, että minkälaisia asioita siinä sirun suunnittelussa pitää ottaa huomioon, kun nykyään mennään toisaalta niin pienelle tasolle siinä. Ja siis sun pitää ottaa siellä huomioon, että mikä se, niin se ympäristö on, että se altistuu esimerkiksi tärinälle ja lämpötilan vaihtelulle sun muut vastaavalle, että tämmöisiä asioita pitää ottaa huomioon siinä, kun sitä sirua suunnitellaan. Ja tämä on mennyt myöskin jo sille asteelle, että ihminen ei enää edes täysin niin kuin suunnittele sitä sirua. Ja esimerkiksi Synopsyksella niin on tekoäly, joka auttaa siinä. Se voidaan jopa laittaa se tekoäly ihan täysin suunnittelemaan se siru sulle. Mutta tämä on niin kuin, menee osaksi tätä ketjua tässä näin, mitä me ollaan ajateltu. Ja sen takia se on niin kuin osittain niin kuin meille sinne salkkuun löytänyt, että se on olennainen osa tätä kaikkea tässä niin kuin tekoälysirujen ja ylipäätänsä niin kuin chippien maailmassa. Tuliko sinulla Jukka tätä vastaan silloin, kun meillä oli se joku, nimenomaan tästä ketjusta oli joku jakso, niin en mä muista, että tätä olisi ollut. On tämä semmoinen tuttu nimi, että on nähnyt siellä ketjun osana sen, mutta siinä puolijohdevalmistusketjussakin on tosi monta eri toimijaa, niin tämä ei kyllä ole kovinkaan tuttu muuten. Pitää kysyä, että onko tämä samalla tavalla markkinajohtaja vai onko tässä kovaa kilpailua siinä softapuolessa? Tämä on käytännössä duopoli. Että oliko se Cadence Design Systems on se toinen, mutta Synopsys on niin kuin se markkinajohtaja. Eli tässä nyt ei ole päässyt sitä monopoliasetelmaa syntymään, että siellä on duopoli, jos niin itse asiassa niin vertaat esimerkiksi tämän Synopsyksen ja Cadencen kursseja, ne menee aika lailla yksi yhteen, että molemmat tosissaan niin on tuottanut varsin hyvin. Siellä menee nallekarkit tasan sitten. No niitä ilmeisesti jaellaan suht 50-50. Hypätään seuraavaan yhtiöön, joka sitten on taas hyvin erilainen yhtiö verrattuna näihin aikaisempiin, ehkä teknologiakin painotteisempiin yhtiöihin. Nämä valmistaa jotain ihan oikeita tuotteita ja aika kalliita sellaisia. Eli mennään tuonne luksustuotemaailmaan. Ultraluksus me otettiin 2 yhtiön kautta salkkuun tuohon joku aika sitten, ei edes niin kauan sitten, ja toinen on toisaalta Ferrari ja sitten toinen on Hermes, että jos niin tässä haluaa vähän yleistä, niin Ferrari on ehkä miehille ja nämä Hermeksen tuotteet sitten naisille. Uskoisin, että kaikille teille katsojille ja kuuntelijoille on aika selvää, että mitä Ferrari tekee. Siellä on toki, niin kuin, heillä tulee tuottoja muualtakin kuin pelkästään toistaan tästä autojen tuotannosta, eli siellä tulee niin kuin, mikä se on branch licensing, siis lisenssituottaja on esimerkiksi, tai on jotain niin kuin huvipuistoja sun muita, mutta se on niin kuin, tämä on siinä mielessä niin kuin helppo, että se on niin iso osa siitä kaikesta liiketoiminnasta on nimenomaan vaan näitä autoja. Mutta siis kun tähän ei ole autoyhtiö, että kuka ihme niin ostaisi niin autovalmistaja tämmöisellä kertoilla, mikä Ferrarikin on. Siis Ferrarin katteet on aivan uskomattoman hyvät. Ja missä niin erityisesti niin puristaa sitä katetta on sitten, kun lähdet kustomoimaan sitä sun Ferraria. Että laitaanko hiilikuitu-spoileria sinne tai haluatko niin se tikitykset on jollain toisella värillä, tiedätkö siellä auton sisällä ja näin. Siitä se niin puristaa erityisen paljon niin katteita vielä lisää.
Ferrarin joka ikinen auto, joka on siellä tuotantolinjassa, niin joku on sen jo tilannut. Se ei mene sinne tuotantoon, ellei sitä joku ole tilannut. Ja Ferrarin order book on jo täysi vuonna 2026. Jos sä nyt sanot, että Ferrari hyväksyisi sut asiakkaaksi, koska sä et voi kävellä sinne ja sanoa, että nyt mä haluan tämän mallin ja tuossa on rahat ja näin. Sekään ei riitä, että löytyy se rahapinkka taskusta. Ei todellakaan, sun pitää olla oikein profiilin asiakas sille. Ja varsinkin jos niinku erikoismalleja haluat, niin siis sun pitää osoittaa, että sä oot pitänyt hyvää huolta siitä autosta ja oot heille hyvä asiakas. Se on vähän niin kuin tämän Hermeksenkin kanssa, että sun pitää eikä sprädätä siellä riittävän määrän, kun he myy sulle sen Birkin-laukun. Eli kyseessä on siis tosi niin kuin eksklusiivinen tuote ja sitä kautta ehkä just pystytään niin kuin niistä tosi paljon niitä katteita, koska jos mä rupean miettimään nyt sitä koronahulluttelua ja 21 vuotta, niin kellomaailmassa oli vähän sama, että jos sä halusit jonkun rollen ranteeseen, niin siellä olikin yhtäkkiä 5 vuoden jono ja sä et saa sitä heti, vaan sitten loppujen lopuksi jopa jälkimarkkinoilla sä sait siitä kellosta enemmän kuin mitä sä olet siitä maksanut niin kuin uutena. Että onko näissä niin kuin autoissa vähän sama, että nämä on niin haluttua kamaa jo, että niistä voi jopa tehdä jotain tuottoakin sitten, että jos sä ostat suoraan Ferrarilta ja pistät vaan nettiautoa sitten jälkikäteen. Just näin, mitä sä sanoit. Eli näähän myy niukkuutta. Kyllä. Sehän se business on. Että siis Ferrarin brändihän romuttuisi, jos sä näkisit joka ikisen kulman takana Ferrari. Se ei olisi Ferrari enää siinä vaiheessa. Ja sama se on niin kuin se Hermeksen Birkin laukkujenkin kanssa esimerkiksi, että siellä samalla tavalla myydään sitä niukkuutta. Että sanotaan, että se on niin ekstaasissa, kun se soittaa, että hei nyt tämmöinen Birkin on niin kuin tällä värillä, että otatko, niin sä oot niin kuin joo! Sä voit laittaa se saman tien myyntiin ja saat sitten niin kuin enempi rahaa itsellesi. Ja varsinkin Ferrarin erikoismallit, niin jos sä myyt välittömästi, niin sä saat sitten huomattavan paljon enempi. Toki saat sen jälkeen sitten blacklistat, että sä oot enää ikinä sitten Ferrari saa uutta ainakaan toisaalta tilattua, että sä romutat heidän niin kuin sitä näin. No jos miettii ton tyyppistä toimijaa, niin voisi ajatella, että heille ei niin kuin välttämättä hirveän kovaa se kasvu ole, koska kun myydään niukkuutta ja sitä kautta ei odottaisi, että nämä tuottaa välttämättä ihan hirveän nopeasti, hirveän hyvin, niin katsoo kuitenkin osakekurssi viimeiset 2 vuotta, se on tyyliin 3-kertaistunut, niin mitä tässä on tapahtunut viimeisen 2 vuoden aikana, että tämä on pärjännyt nyt näin hyvin osakekurssin näkökulmasta? No siis, niin kuin sanoin, Ferrarin katteet on korkeita, silloin se hinnoitteluvoima olemassa, eli he voi niin kuin hyvinkin nostaa niitä autojen hintaa, ja se ei niin kuin sillä asiakaskunnalla kauheasti niin kuin ole väliä, että onko se nyt sitten 200 vai 300 000 se Ferrari, minkä sieltä otat itselle, että se on, mä oon kuullut paljon, niin kuin, ollaan niin kuin debatoitu esimerkiksi niin kuin HCP:llä tässä Ferrari osalta niin kuin tästä autojen sähköistymisestä esimerkiksi. Siellä on nyt ensimmäinen sähköinen malli tulos tänä vuonna ilmeisesti. Q4 tulee Electrica, mikä pitäisi olla ensimmäinen täyssähkömalli. Heillähän jo on nykyisellään, niin suurin osa on hybridejä, nämä Ferrari-autot, mitä tulee. Mutta sitten kuitenkin, niin ostatko sä Ferrari sen takia, että se on sitä viimeisintä teknologiaa, tiedätkö sitä, että se kaikki on niin tip-top, tai se niin huoltovarmuus on niin aivan parasta ykköslaatua. Kun sä ostat sitä sen takia, että kun se on Ferrari, sen takia sä ostat sen auton. Ja jos katsotaan niin tätä ultraluksuksen kategoriaa, jos mennään niin nimenomaan tähän spesifiseen, eli Ferrari, no mitä siellä on tämmöisiä yhtiöitä, jotka itse asiassa tekee hyvinkin tuottavasti tätä liiketoimintaa, löytyykö sieltä muuta? Jos sä katsot vaikka Aston Martinin, mikä oli, oi herranen aika, Lamborghini on osa Volkswagen, haluatko ostaa Volkkarin osaketta, saat ne polot sun muut sieltä niin kuin syliin. Joo, Porsche ei ole tietenkään siellä niin kuin ultraluksuksen puolella, mutta jos katsoisi sitä osakekurssia, niin se on käytännössä niin kuin peilikuva tästä, eli menee vaan alaspäin samassa kulmakertoimessa. Siis mulla itsellähän on Porsche, mä tykkään niin kuin Porschesta, noin kyllä, mutta Porschen osaketta en ostaisi. Sehän on aivan eri asiakassegmentin auto kuin Ferrari. Et Porsche on jo niin kuin massatuotantoa tavallaan ja Ferrari kyllä tehdään aika lailla käsin. Hermestä varmaan turha puida sen enempää, kun se varmaan tippuu aika lailla tähän samaan laariin kuin Ferrari, mutta jos me mennään eteenpäin metaan, niin tässähän ilmeisesti olette istunut jo pidemmänkin aikaa ja sekä nousut että laskut, että teillä on tämmöinen pitkäkin avioliitto tämän firman kanssa. On ollut riitaisa avioliitto. Eli toisaalta tässä näin, mitä niin Meta-osake
tuli aika rumasti alaspäin tuossa niin vuoden 2022-2023 välissä ja tipahti ihan niin kuin arvostuskertoimiltaankin arvo-osakkeiden kategoriaan, että olihan arvo yhtiö ETFissä jo mukana ja näin, niin kyllä me niin kuin mietittiin ja debatoitiin just sitä, että mitä tässä niin kuin tapahtui, että Metalha oli oikeastaan ongelma sen reality-maailman kanssa, ja mistä me ei niin kuin kanssa tykätty yhtään. Ja onneksi siinä niin kuin, tuntui, että Zuckerberg tuli niin kuin järkinsä sen asian kanssa, ja sitten sen jälkeen se on niin kuin korjannut myöskin toi kurssi, että on hyvä, ettei myyty, että meillä oli malttia niin kuin istua ton ylitte. Toki onhan se voinut käydä niinkin, että me oltaisiin myyty tuolta ja myöhemmin niin ostettu takaisin, että eihän siinä ole mitään epähienoa, että toisenaan niin kuin tuu takaisin myöskin yhtiöön. Mutta joo, tässä on niin ollut ristiriitaisia tunnelmia just sen takia, että se yhtiö on niin kuin mennyt ehkä niin kuin ihan eri kategoriasta toiseen ja sitten se on niin kuin kääntynyt se tarina taas ja näin. Ja on ollut mielenkiintoista niin kuin seurata tätä käännettä ylipäätänsä niin kuin yhtiön kanssa. Ja monesti myös niin kun sen huomaa, että näillä markkinajohtajilla on usein sitä kykyä myös tehdä niitä pivotteja eri suuntiin ja sieltä löytyy paljon osaavaa työvoimaa sitten kuitenkin, että se suunta, mikä nyt Metalla on taas valittu, niin näyttää toimimaan aika hyvin kyllä. No niin, siis Metalla on resurssit kyllä olemassa ja heillä niin kuin riihikuivaa riittää panostaa erinäköisiin näkemyksen ottoihin. Että niin kuin nähtiin tämän niin virtuaalirealismin maailman kanssa, niin se ei todellakaan toiminut ja maailma ei ollut vielä valmis siihen, mutta nyt sitten taas hän saa paljon hyötyä tekoälyn panostamisesta ja se pystyy kohdentamaan mainontaa paremmin ja siitä saadaan enemmän irti heidän näiden tuotteiden osalta. Ja siellähän Metallahan on tämä oma open source lama-malli siellä AI-puolella ja mitä esimerkiksi DeepSeek tuli, niin siellä oli niin kuin hyvin äkkiä jo tosissaan niin kuin insinöörit lukemassa niitä DeepSeekin papereita, että miten pystyy hyödyntämään ja siirtää sitä se omaan tuotantoon niitä innovaatioita, mitä siellä ollaan tehty. Täytyy kysyä, Zuckerberg tuntuu uskovan vahvasti näihin Metan valmistamiin tämmöisiin älylaseihin. Niin, mikä sun mielipide on niistä? Tämä on mielenkiintoista. Siinä mielessä, koska nämä lasithan valmistaa semmoinen eurooppalainen yhtiö kuin Essilor-Luxottica. Ja itse asiassa mä niin poimin tämän arvopaperilehden sijoituskilpailuun 2025 ja mulla on siellä se niin kuin positiona. Eli mä oon katsonut sitä yhtiötä myös, joka niin kuin valmistaa nämä lasit siellä. Jos niin miettii sitä, mikä se Applen vastaus on ollut tähän, että ne lasit on niin huomattavan paljon kalliimpia. Ja tuntuu olevan, että se niin kuin ihmiset enempi ostaa niin kuin tätä halvempaa, eli tätä metallasia. Mutta eihän se niin kuin mikään rahantekokone heille ole. Että varmaan ei se vielä, mutta just se, että uskoako siihen, että ne lähtee yleistymään nyt, kun ehkä saadaan se teknologia sille tasolle, että kaikki mahtuu tämmöisiin kevyihin laseihin, mitä voi oikeasti käyttää, kun se Applen versio oli semmoinen, että eihän kukaan niitä ensimmäisiä viikkoja lukuun ottamatta kävele semmoiset päässä ulkona oikeasti. En mä tiedä, meneekö se maailma siihen, että niin kuin ihmiset hyväksyy, että meillä on tämmöiset lasit päällä. Koska kyllähän niin kuin älykellotkin tuli, toki se on niin kuin ehkä luonnollisempi, mutta jos ne mahtuu niin kuin aika niin kuin silmälasien kokoisiin laseihin ja sinne saa sitä älyä ja niin kuin järkeviä funktioita niin kuin ängettyä sisään, niin voi olla, että kun tämä tekoäly kehittyy tässä, niin nähdään niin kuin, että saadaan joku tämmöinen uusi tuoteluokka taas, mitä puetaan päälle älyä. Voi olla, tai sitten voi olla se on jotain muuta, mitä me ei vielä tiedä, että se jollain tavalla niin kuin generoi sun näkökentä eteen jotain, että ei voida vielä tietää, mutta se on kyllä niin pientä se touhu, ja mä uskon, että se menee enempikin tämmöisten kokeiluiden kategoria esimerkiksi heillä, kuin että sitä kannattaisi niin kuin alkaa diskonttaamaan ehkä siihen osakekurssiin. Joo, se oli vaan tämmöinen mielenkiintoinen huomio. Mutta päästään ehkä tämän Metan kautta, jossa nyt mentiin tämmöinen reilusti yli 50% alaspäinkin välillä, niin ehkä näihin niin kuin yhtiöihin, missä on ollut sitten vaikeuksia, eli niitä on jouduttu myymään tappiollakin. Tässä on yksi esimerkki, mitä salkussa ei tietenkään enää ole, vaan ne on myyty pois, niin tämmöinen kiinalainen Huija. Mitä kävi? Siinä kiinalaiset teki aika kierron tempun. Se on riski, kun sijoittaa kiinalaisiin yhtiöihin. On, ja sen jälkeen myöhemmin ollaan niin linjattu, että me ei kiinalaisiin yhtiöihin enää sijoiteta tässä rahastossa. Eli jos niin kerrataan tämä sijoitusteesi, minkä takia ylipäänsä mentiin tähän yhtiöön ja mitä tämä yhtiö tekee, niin he tarjoavat tämmöistä niin videostriimaus
platformia, että kun sä pelaat, sä voit sinne striimata sitä sun peliä ja näin. Ja meillä oli se ajatus siitä, että videopelien pelaaminen on tämmöinen megatrendi, missä me haluttaisiin olla mukana, että me ei nähdä, että se on niin katoamassa menekään, eikä on niin kasvava trendi ja näin. Ja sitä kautta sitten päädyttiin tämmöiseen kiinalaiseen tekijään kuin Huja. Mutta sitten Kiinan politbyro yhtenä, en tiedä oliko aamuna vai iltana vai oliko krapula heillä vai mitä, että nyt niin kuin pelaaminen Kiinassa loppuu, että ei ole kansantaloudelle niin kuin hyvä asia, että nyt se on niin kuin tietty tuntimäärä viikossa, kun saatte tätä touhua harrastaa. Eli käytännössä sieltä lähti matto alta tämmöinen sijoitusteesin osalta ja toki me sit, kun se ei enää niin kuin ollut se meidän näkemys kohdannut sen todellisuuden kanssa, niin myytiin sitten pois tämä yhtiö sieltä. Eli onko käytännössä aina niin, että myynti tapahtuu heti siinä, kun se teesi muuttuu, vai onko siinä joku semmoinen pieni karenssi, että te odotatte vielä hetken, vai miten se niin kuin tavallaan käytännössä tapahtuu siellä rahasto-osalta? Ei se niin kuin tuon Metan kanssa esimerkiksi, että siinähän niin kuin tavallaan se teesi näytti heikommalta pidemmän aikaa, mutta tämähän oli niin yhtäkkinen, että sä näet, että okei, että se lähtee niin kuin se perusliiketoiminnan edellytyksiksi lähtee alta, niin se on vaan parempi niin kuin silloin myydä pois. Mutta sitten niin kuin Metan osalta, niin sehän ei taas ole ollut se keissi. Ja sitten taas jos mennään tähän Nvidiaan, minkä myin sieltä pois, meillä oli niin kuin tämmöinen perusperiaate siellä jo kirjattuna ylipäätänsä, että jos niin kuin Nvidian kohdalla jotain disruptoivaa, niin kuin riittävän isosti disruptoivaa sieltä löytyy, niin meillä on olemassa niin kuin se backup-plääni siellä. Eli meillä oli tämä Ferrari ja Hermes niin kuin kaksi yhtiötä yhdessä samankokoisena palana kuin mitä tavallaan muut yhtiöt. Eli ne oli tavallaan niin kuin per yhtiö niin kuin puolet positioita. Niin me nostettiin ne niin kuin samaan niin kuin painotukseen, mitä nämä muut, ja toisaalta kun ne ei sitten taas mene ollenkaan samalle toimialalle kuin mitä esimerkiksi Nvidia, niin siellä niin kuin sitten myöskin tasapainottaa ja näin. Ja tämän Nvidian osalta tosissaan, niin joo, että kyllähän niin kuin siruja ja Nvidian tuotteille sitä kysyntää on, ja jatkossakin tulee olemaan huomattavasti, ja näin, että se ei ole kyse siitä, vaan se, tämä mun näkemys kohdistuu näihin Nvidian katteisiin. Että ne on todella läskiset nämä Nvidian katteet, ja tässä on ollut niin kuin pulaa heidän näistä tuotteista, jolloin asiakkaat suostuu maksaa ihan mitä tahansa, koska he haluaa sitä tuotetta välittämättä, että voiko he edes tehdä vielä niin kuin tuottavaa liiketoimintaa näillä. Eli nyt jos välttämättä ei tarvita enää sitä aivan viimeisintä sirua siihen, mitä sä teet, että sä voit pärjätä vähän edullisemmallakin, ehkä sä tarvitset niitä jopa niin kuin vähemmän, koska niin kuin, voit suorittaa niitä laskutoimituksia tehokkaammin, niin mun käsityksen mukaan niin Nvidian katteiden pitäisi niin kuin tulla alaspäin. Tämä on se mun logiikka tässä takana. Ja sitten taas, kun Nvidia on niin kuin hinnoiteltu niin, että nämä katteet kyllä niin kuin jatkuu, että ne pysyy ylhäällä ja edelleenkin niin kuin kasvattaa, että sillä on niin kuin kysyntää, niin pitkän aikavälin story varmasti Nvidia on niin kuin paikallaan, eli siruja tulee niin kuin tarvitsee niin kuin enempi ja enempi, mutta jos katteet tulee alaspäin, niin pitää niin paljon enempi printata, että mun käsityksen mukaan niin kuin painetta kurssille niin kuin lyhyellä keskipitkällä aikavälillä pitäisi olla enemmän niin kuin alaspäin kuin ylöspäin. Et mun mielestä me kyllä tehtiin aivan oikea niin kuin päätös irtaantua siitä. Me päästiin erittäin hyvään hintaan yhteensä ulos, saatiin noin 500% realisoidut tuotot meidän asiakkaille tästä. Ja nyt se fokus on enemmän tällä AI-päästä tässä Palantirissa sitten taas. Kyllä, joo, me ollaan käyty tätä Nvidiaa varmaan kyllästymiseen asti läpi täällä Traders Clubissa useammassa jaksossa, myös siitäkin syystä, että se on Nordnetin omistettuin ulkomaalaisosake. Et siinä mielessä se on varmasti niin kuin meidän katsojakin kiinnostava osake. En käy sitä enempää läpi niitä teesejä, mitä ollaan aikaisemmin käyty läpi, mutta ehkä niin kuin lyhyenä summerauksena se mun oma näkemys on siitä, että se tekoälykysyntä, tai sanotaan Nvidian liikevaihto tänä vuonna, jonka estimoidaan olevan noin 200 miljardia, niin se ei kuvasta sitä todellista Nvidian laitteiden kysyntää vuositasolla. Nämä yhtiöt on sanonut käytännössä, että ne yliinvestoi tällä hetkellä. Et niillä on ollut niin kuin investointivelkaa ja nyt ne investoi tulevia vuosia varten. Nyt ikään kuin monen vuoden investointeja tehdään 1 vuoden aikana, jolloin vaikka se teesi on aivan oikein, että se sirujen
niin kuin kysyntä tulee jatkamaan kasvussa niin kuin tästäkin eteenpäin, mutta se todellinen taso, mistä se jatkaa kasvuaan, on paljon alempana kuin mikä se tämän vuoden liikevaihto on. Sitten siihen, kun lyödään toi yhteyteen, että sen alitarjonnan takia tällä hetkellä maksetaan liian korkeita katteita, niin katteet kun tulee samaan aikaan alaspäin, niin sitten tulee vähän niin kuin vipuvaikutuksella se efekti sinne tulokseen kuitenkin. Et sen takia justiinsa tässä seuraavien parin vuoden aikana on niin kuin ainakin iso riski siitä, että Nvidia ei hirveästi nouse. Lyhyellä aikavälillähän se voi tehdä tässä ihan mitä vaan, ja varmaan niin kuin Blackwellin suhteen saadaan hyviä uutisia tässä ykkös-kakkoskvartaalilla, kun se kysyntä tai nuo isot teknot on sanonut, että ne investoi ihan jäätäviä määriä tämän vuoden aikana, mutta just se, että mikä se on se ensi vuoden investointitahti ja se kysyntä niille tuotteille on sitten se isompi kysymys tuossa. Ja sitten on myös ehkä tämmöinen vähän vähemmälle huomiolle ehkä jäänyt asia Nvidiasta, sen kirjanpitokäytännöt, eli miten silloin niin sitä, miten he ovat niin rahoittaneet esimerkiksi asiakkaita sun muita vastaavia, ja siitä niin mulla on vähän kyllä huolia, että miten sen asian kanssa käy, että onko kaikki välttämättä ihan ok siellä vaiko ei. Joo, ja ne on tosiaan tehnyt isoja investointeja monen eri yhtiöön, jotka on periaatteessa semmoisia yhtiöitä, jotka ostaa niiltä sitten tuotteita. Ikään kuin se raha kiertää siellä just vähän niin kuin piirissä, että mitä sitten tapahtuu, jos niin kuin Nvidia ei jatka rahan työntämistä näihin yhtiöihin. Ja ehkä vielä niin kuin toinen asia on nimenomaan se, että mihin niitä siruja myydään tällä hetkellä. Kun Nvidia raportoi myös sen maakohtaisen niin kuin jakauman, että missä niitä ainakin laskutetaan, niin jenkkien osuushan on vaan vähän yli 1/4 siitä Nvidian kokonaisliikevaihdosta. Ja jos katsoo Kiina plus Singapore kombinaatiota tai yhteenlaskettua liikevaihtoa, niin se on melkein saman verran kuin Jenkeissä. Et nyt jos niin kuin Kiinaa halutaan niin kuin tästä tekoälykisasta niin kuin heidän toimintaa hidastaa, niin olisi aika luonnollista, että sinne tulee mahdollisesti niin kuin lisärajoitteita siihen, että mitä sinne Kiinan suuntaan saa viedä, koska nyt se Singaporen liikevaihto on sen jälkeen, kun Kiinan on tullut rajoitteita, niin pompannut erittäin vahvasti ylöspäin. Niin on ainakin epäilys siitä, että ne ehkä kiertää kuitenkin sinne Kiinaan sitten eri kautta. Joo. Mä oon aivan samaa mieltä. Joo, tässä on näitä niin kuin riskejä vaan tuntuu olevan niin paljon, niitä voi listata niin kuin pitkän listan, että sen takia se niin kuin tuottoriskisuhde ei vaikuta niin hyvältä, kun puhutaan laitteistovalmistajasta, jonka markkina-arvo on yli 3 biljoonaa. Joo, tässä näitä syitä tulikin, että minkä takia me sitten taas päätettiin eksitoitua tästä yhtiöstä. Jes, otetaan vielä yksi esimerkki näistä, jotka ei ole mennyt sitten ihan niin hyvin kuitenkaan ja on ehkä pitänyt ainakin heikompaan hintaan kuin huipulla, jolla jopa tappiolla irtaantua, niin ehkä kaikille tuttu Match Group, joka on niin kuin ehkä paremmin tunnettu Tinderinä. Tinderinä, onko se Hinge ja mitä muuta siellä nykyään heidän alla on. Eli tässä on myös semmoinen, että sanoisin, että vähän turhan pitkään niin kuin oltiin tässä kyydissä mukana ennen kuin päätettiin myydä yhtiö pois. Eli sehän on myös tippunut niin siinä arvo-osakkeiden laariin nykypäivänä ja on niin kuin ongelmissa, että ihmiset on saanut tarpeekseen tuosta swipeaamisesta ja myöskin tuntuu, että nykynuoriso ei käytä näitä tuotteita samalla tavalla kuin sitten taas joku ikäluokka tässä välissä ilmeisesti, eli tuntuu, että nuorille ei enää maistu, vaan nuoret haluaa niin jollain toisella tavalla kohdata kuin sitten taas se, mitä aikana nämä tuotteet on suunniteltu. Et se on selvästi ongelmissa siellä niin se pääoma, tai siis se pääomistaja haluaisi kyllä kovasti niin kääntää sitä ympäri. On tehnyt erinäköisiä tämmöisiä mainosprokkiksi myöskin tuosta Tinderin osalta ja näin, mutta kyllä se niin vaikealta vaikuttaa. Tässä muuten nähdään aika hyvin se, että mikä näissä on usein ongelmana, että kun se osakekurssi kääntyy sieltä merkittävästä niin kuin nousutrendistä tämmöisissä yhtiöissä, jotka sitten niin kuin menee pois muodista kokonaan, niin ne tuotteet kuin myös sitten niin kuin nämä osakkeetkin. Tässä on periaatteessa 3 vuotta nyt putkeen laskettu. Ja tämähän on nimenomaan tässä niin kuin pitkin laskua alkanut näyttämään niin kuin arvostuksenkin näkökulmasta houkuttelevalta. Mutta sitten näistä syntyy usein arvoansoja. Eli kun ostaa siihen niin kuin laskutrendiin, laskevaan kurssiin, niin tässä on saanut istua pitkään kyydissä ja luultavasti jo merkittävästi tappiolla, kun on ostanut jossain vaiheessa tätä laskua. Tämä on niin kuin se, mihin moni sijoittaja ehkä sitten kuitenkin, niin kuin, tai minkälaisen sijoituspäätöksen moni tekee, koska nyt kun se osake laskee, niin sitä ostetaan. Sen näkee suoraan kaupankäyntitilastoista, että kuinka suomalaiset sijoittajat toimii.
Me ostetaan laskevia osakkeita, myydään nousevia osakkeita. Tämä on niin kuin se, että mikä niin kuin tilastoista näkyy, ja sehän johtaa yleensä semmoiseen lopputulokseen, mikä ei ole kovin optimaalinen. Siis niin kuin näiden pohjien onkiminen, niin se on, niin kuin, se on kallis harrastus monesti. Mitä ehkä itse voisi vinkata, niin enempi, tai sanotaan, että se ehkä pienempi riski, että katso, että se käänne on jo tapahtunut ja myöskin se osakekurssi on niin kuin reagoinut siihen, kuin että yrität löytää sitä aivan parasta ostokohtaa sieltä. Ei, se niin kuin tuottoriski ei ole mun mielestä niin kuin kohdallaan. Tässä päästäänkin hyvin siihen kysymykseen, joka on ehkä sopii tänne Traders Clubiin hyvin, että nimenomaan onko sulla siinä sijoituspäätöksessä ja siinä ajoituksessa, niin kuinka paljon annat niin kuin painoa sille, että mitä kurssi kertoo tai mitä se kurssin nimenomaan se trendi kertoo siellä? No me yleensä ei pyritä niin kauheasti kiinnittää siihen huomioon. Siinä mielessä tämä Palantir on ehkä niin kuin pieni poikkeus, koska siinä niin mä niin kuin kuolasin sitä jonkun aikaa ja odottelin ja näin, että se tulee alaspäin. Että jossain vaiheessa on niin kuin pakko niin kuin niellä nämä kertoimet, mitä tässä myöskin on, ja näin ja niin kuin tarttuu tähän. Mutta monesti niin me ei niin kuin millään tavalla pyritä niin kuin ajoittaa sitä. Mutta joo, toki tässä nyt on itse asiassa tosi hyvin pari esimerkkiä. On just tämä Nvidia, että miten mä oon niin kuin reagoinut, ja sitten taas myöskin tämä Palantir. Mutta tämä ei ole niin kuin se yleinen tapa, että me katsottaisiin sitä optimimyynti- tai ostokulmaa. Et ne on vähän poikkeuksia siihen nähden, miten me yleensä ollaan näihin yhtiöihin menty ja tultu ulos. Jossain vaiheessa mä ymmärsin ainakin, että sanoit, että kyllä te niinku tavallaan momentumia ikään kuin katsotte siellä teidän tekemisessä, että sitten mieluummin just otetaan niitä nousevia ja ehkä sitten just näitä laskevia, niin voidaan heittää pakkaa takaisin. Tuossa olet ihan oikein. Eli siis momentumia me kyllä katsotaan kurssista. Eli mieluummin halutaan ostaa semmoista, jonka osakekurssi on niin kuin nousussa kuin että se niin kuin sojottaa alaspäin. Ja kyllä momentumi on tutkittu aika paljon ja todettu, että mikä ikinä siellä niin kuin syynä onkaan, koska tehokkaiden markkinoiden mukaan, niin siinä ei pitäisi olla mitään järkeä, että jos osakekurssi on noussut, että se on todennäköisempää, että se nousee kuin kääntää alas. Mutta mitä sitä niin kuin tappelemaan realiteettien kanssa, että kun se on niin kuin osoitettu, että momentum on niin kuin alfaa tuova strategia joka tapauksessa. Ja olen nähnyt jotain nyt viimeisimpiä tutkimuksia, papereita siitä, että etenkin just viimeisen 5 ja 10 vuoden aikana, niin momentum on tainnut olla tyyliin paras näistä eri tunnistetuista faktoreista, joka on osakemarkkinoilla toiminut. Eli kannattaa nimenomaan hyppää niihin nousutrendissä olevien osakkeiden kyytiä, että silloin on saanut parempia tuloksia. Joo. Toki tuossa niin kuin momentumissa on, ainakin mitä mä oon niin kuin tutkinut, niin sehän niin monesti on pitkällä aikavälillä on niin keskiarvoa hakeutuva. Jos katsotaan niin nimenomaan otantana, että on niin laaja otanta, niin sillä on tendenssi sillä, että se momentumi katkee. Ja monesti se kohta, kun se katkee, niin se on niin voimakas, kun se tulee alaspäin. Ja sitten taas sen lyhyellä aikavälillä, kun puhutaan niin vaikka tyyliin puoli vuotta, vuosi, niin silloin niin se ennustevoima on huomattavasti parempi, että kannattaa sillä mennä sisään. Mutta sitten kun on riittävän pitkä, riskit kohoo. Toki me ollaan kyllä oltu yhtiössä niin kuin paljon pidempään kuin teoriat antaa niin osviittaa, että kannattaisi olla. No sä kun työksessä etsit näitä voittajaosakkeita, niin millaisia firmoja sulla tai teidän tiimillä on tällä hetkellä kiikarissa? Niin kuin sanoin, se yksi kulma, mitä me yritetään löytää. Väestön ikääntyminen. Mutta siinä ikävä kyllä meillä on vielä löydetty sitä, että mikä se voisi olla. Et meillä on ollut mielenkiintoisia, ainakin omasta mielestä niin lähestymiskulmia, että kun voidaan esimerkiksi mennä tuonne Japaniin, koska siellähän niin väestön ikääntyminen on niin länsimaita edellä. Ja siellä esimerkiksi niin robottien, vaikka mietitään sitä japanilaista yhteiskuntaa, että mikä se vastaanottavaisuus esimerkiksi robotteja kohtaan on, että se on korkeampi kuin esimerkiksi Euroopassa. Ja johtuu just sitä kulttuurista, mikä siellä niin näihin liittyy. Ja sielläkin niin se vastaanotto ei ollut kauhean hyvä. Että se oli, että ai vitsit, että jos niin Japanissakaan ei toimi, niin miten se voi niin toimia jossain muualla. Meillä on ollut todella vaikea niin löytää semmoista hyvää bettiä tuohon. Sitten me ollaan niin katsottu jotain, niin kuin, mitkä menee tekoälyn kautta sitten ehkä niin tämä elämän pidentämiseen tavallaan, että mitä sieltä voi niin löytää. Mutta ne tuntuu olevan niin tiedätkö, alkuvaiheessa vielä, että se on, että on niin vaikea. Että en mä kykene, että just tästä tulee. Että se antaa niin ehkä odottaa ainakin tämä lähestymistapa sitä, että sieltä löytyy joku, joka tekee sen jonkun läpimurron, mistä tulee se juttu, ja sitten me voidaan mennä niin kuin siihen esimerkiksi sisään. No, mitä voisi sanoa, että tuossa mitä tsekattiin niin tätä Palantirin vaihtoehtoa, oli tämmöinen kuin Leidos, mä sieltä tsekkailin, mutta sitten silloin oli taas niin kuin ihan niin kuin puhdasta aseteollisuutta esimerkiksi siinä mukana, se joutui niin kuin
sen takia sieltä syrjää. Mutta mulla on niin kuin siinä mukana aina joku semmoinen nuorempi kaveri, mua nuorempi, koska mä oon nyt 49-vuotias itse. Mä laulen niin kuin tietyllä tavalla sitten niin kuin sokea, ehkä että mitkä välttämättä trendaa sun muuta, että mä haluaisin, että niin kuin tämmöisen nuoremman kaverin näkökulma aina, että mitä hän niin kuin näkee, mitä multa menee ohitte. Ja monesti sieltä sitten kanssa syntyy näitä, että hei, että Pasi, että voiko sä niin kuin katsoa tätä juttua, että olisiko tämä hyvä, että nyt tämmöisiä sieltä niin kuin nousee. Eli niin, jos sä nyt yhtiönimiä toisessaan haluat, niin niin okei, sitä Leidosta ollaan katsottu. Silloin kun mentiin näitä ultraluksusyhtiöitä, me katsottiin esimerkiksi LVMH:ta sieltä myöskin, mihin sitten ei päädytty ja näin, että kun niitä on niin monta, mutta sitten näet, että mihin kun mennään syvällisemmin, niin se on sitten paljon pienempi joukkio kyllä joo se. No loppuun, sä kerran mainitsit Teslan, sitä pitää kysyä kanssa, koska se on nuorten asiakkaiden toisiksi suosituin ulkomaalainen osake. Niin miten sä näet Teslan tulevaisuuden ja ehkä nimenomaan kannattaakin erottaa se auton myynti siitä pois ja miettiä ehkä sitä tulevaisuutta, mihin tuntuu, että se kurssikin tällä hetkellä pohjaa sitä arvostusta, eli se tekoälypuoli, robotaksit, pitäisi alkaa 4 kuukauden päästä Austinissa ensimmäinen robotaksipalvelu. Sitten nämä humanoidiraportit, ehkä siinä vaiheessa, kun tämmöiset niin kuin keskustelevat ihmisen oloset, näköiset humanoidiraportit tulee sinne vanhankoteihin ja muihin, niin ne otetaan paljon paremmin vastaan, koska nyt on ollut jo uutisia siitä, että jotkut on niin kuin, jäänyt näin ChatGPT ja muihin vähän koukkuun, että kun ne keskustelee niiden kanssa, niin sitten kun nämä on jo niin kuin ihmisformi ja sitten ne vielä keskustelee ja puhuu ääneen sulle, niin voi olla, että siinäkin jonkunlainen semmoinen, niin kuin, en tiedä, voiko sanoa kaveruussuhde tai jonkunlainen suhde syntyy niihin robotteihin sitten, kun päästään sille tasolle noissa robotteissa. Voi vitsi, mitä me niin kuin ihmisyydelle käy, kuinka paljon me ehkä sitten vieraannutaan niin kuin ihmisinä toisistamme, että kun olemassa tämmöinen aivan täydellinen AI-partneri, että miten sitten toinen niin kuin ihminen, joka ei ole niin täydellinen, mitä sitten vaikuttaa. Mutta tähän Teslaan, niin mun täytyy sanoa, että mä en ole saanut kunnolla otetta siitä. Ja muistan, että mekin ollaan niin keskenään niin kuin X-ylittä taidettu vaihtaa välillä näkemystä tästä Teslasta ja nimenomaan ehkä sen niin kuin automyynnistä ja näin. Mutta kun siellä tapahtuu niin paljon niitä muita asioita myöskin. Ja mä en ole vaan saanut semmoista niin kunnon otetta siitä yhtiöstä, että mä olisin voinut tehdä esimerkiksi mitään niin kuin sijoituspäätöstä, että tämä voisi olla niin jees tai tämä niin täys no-no. Et se on ehkä, siis tällä hetkellä se vaikuttaa vähän turhan kovalta pähkinältä, että en ole vielä päässyt siihen niin kuin läpi. Joo, se ei näy vielä missään nimessä se tulevaisuus ja kysymysmerkki on, että tuleeko se tapahtumaan, mutta jos se tapahtuu, niin sitten se voi olla mielenkiintoinen siinä vaiheessa, kun se momentum lähtee siinä liiketoiminnassa liikenteeseen. Mutta Tuomas pääsee kysymään myös oma favoriittikysymyksen. No itse asiassa tämä liittyy just tähän pähkinään. Toinen pähkinä, mikä ei ollut sitten ilmeisesti niin kova, oli Bitcoin. Me Access-vaiheltiin vähän viestejä sen osalta. Sä olit Bitcoinin lähtenyt nyt sitten ensimmäistä kertaa. Niin miten sä nyt sitten loppujen lopuksi päädyit siihen sijoituspäätökseen? Sanoit, että ei ole niin paha pähkinä. Kyllähän se on ollut. Siis mulla on Bitcoinia on syötetty varmaan vuodesta 2013 tai 2014, että Pasi nyt tosta tätä, kun tämä on joku 100-200 euroa. Ja mä oon, ei mikä tämä on. Ei pysty liian hapokas. 100 tonnia oli hyvä hinta sitten. 100 000 oli, joo, nyt maistuu. Eli mä oon tosissaan niin henkilökohtaisesti tilille ostanut ihan siis semmoista niin pikku slidea, että niin pysyy se mielenkiinto siinä kiinni. Itse asiassa juttelin yhden tuommoisen niin institutionaalisen niin varahoitajan kanssa myöskin. Hän sanoi, että tämä on nyt siinä koossa, että ei tätä voi niin ohittaa enää. Ja ehkä se mullakin on vähän niin sitä, että kun siinä on joku edes pieni steikki olemassa, sitä pidät niin silmää siinä enempi. Mulla on jotenkin tuo näkemys, kun lähtee tuohon bitcoiniin tai kryptovaluuttoihin, jotenkin niin tuon peliskenen kautta, että miten mä itse rakennan sen narratiivin päässä, että eka sulla on tietokonepeli ja siellä sä oot niin vaihtanut niitä miekkoja näitä muita ja sitten siihen väliin tullut se oma virtuaalivaluutta ja se on niin tavallaan, mä näen sen tavallaan niin jatkumana niin siihen, että se on sieltä sitten niin pullahtanut. Saatte haastaa ihan hyvin tätä näkemystä, niin ehkä tämä on ollut siellä alla, että minkä takia mä en ole nähnyt, mikä tässä nyt on välttämättä se arvo, mikä tuo jotain tähän yhteiskuntaan. Että kun mä en näe, että käyttäisin edelleenkään sitä niin kuin välttämättä maksuvälineenä. Mä ymmärrän toki, että sitten kun ollaan niin kuin kolmansissa maissa ja näin, kun on jo aksessiin peruspankkipalveluihin ja näin, mutta mä oon edelleenkin hukassa sen kanssa. Mutta nyt mulla on niin semmoinen pikkusteekki, että mä niin kuin ehkä
vähän paremmin pidän sitä silmällä. Olisiko siellä ollut ehkä se niukkuus silloin, kun me keskusteltiin X:ssä, että onko siinä vähän se sama ehkä, että se Ferrarin kautta ehkä jotenkin ymmärsit sitä kautta, vai mikä sulla silloin niin kuin oli se tavallaan hetki, että no okei, nyt mä teen tämän oston vihdoin? Sitten pojat olivat vaan niin hyviä puhumaan. Mä otan semmoisen niin pikku steikin tosissaan, että ei silloin niin väliä, että vaikka se menee nollaan, niin ei mua harmita, mutta okei, siellä oli ihan hyviä niin vasta-argumentteja, niin okei, siis niin kuin sanoin, että sit mä seuraan sitä vähän paremmin, että mihin se menee ja mitä tapahtuu. Ja ei se niin kuin, itse asiassa ei nyt ollut mitenkään kauhean hyvä sijoitus toistaiseksi, taitaa olla niin plus-minus nollat ehkä niin kuin pienellä pakkasella, koska mä oon itse asiassa ostanut niin kuin joka kuukausi lisää Bitcoa. No, kova. Eli sinusta tuli kuukausisäästäjä kuitenkin. Joo, Bitcoin kuukausisäästäjä, joo, kyllä. Milloinkohan toi nykyinen entinen mikrostrategi, nykyinen strategi, niin löytääkö se HCP Focukseen sitten joku päivä? Mä en ole kattonut, onko se joku... Se on aika kova kasvufirma. Joo, se perustuu Bitcoinin hinta, mutta siis onko se joku tietty kilpailuetu? No sillä on semmoinen frontrunner-etu, monopoliasema jollain tasolla. Me voidaan tässä jakson jälkeen... Tuomas tykkää siitä yhtiöstä, mutta mä varoittelen siitä ennemminkin. Me ollaan TCS-puitusta niin paljon, että varmaan parempi, että jatketaan jakson jälkeen sitä puintia, mutta meillä on varmaan hyvä lopetella tähän paikkaan, Kyllä. Niin päästään sitten keskustelemaan oikeasta aiheesta. Niin samat vanhat tutut, pistäkää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, haastakaa näitä ajatuksia, mitä täällä jaettiin, ja kiitoksia Pasille, kun pääsit käymään Traders Clubissa. Kiitos tosi paljon. Kiitos. Ensi viikkoon, moro! Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.